Tehän tiedät, että välillä elämä ryystää ja raastaa ja heittää pellolle. Silloin pitää muistaa, että mä elän! Olemmeko me saaneet yhtään provokaatiota aikaan? Vituttaako ketään? Vituttaako niin jotain on vituttaa? Onko täällä yksikään, joka haukottelee? Haukotelkaa kaikki nyt! Eikö pysty? No, mä tiedän sen, mutta pystytkö sä haukottelemaan? Arvo juhliva kansa, seuraava kappale nimittäin kertoo... Aina vaan! Provosoivista aiheesta, nimittäin uskonnosta ja perseestä. No, päätelkää, miten ne yhdistetään. Meillähän on eräs tietty munkkikunta, joka on tehnyt kaikenlaista, mutta tämä ei kuulu heille. Arvojuhliva kansa, perse alasti!